بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحbihi أجمعين. Alhamdulillah, palatin taas takaisin tähän tiedon pariin. Jatkamme inshallah nämä luennot. Ja tällä kertaa me lisätin tämä Kitab at-Tawhid. Ja syynä oli se, että me tarvitsemme tosi paljon sitä ja huomaa kuinka ihmiset, varsinkin muslimit nykypäivänä täällä Suomessa, ovat epätietomattomia tästä asiasta, varsinkin mitä ollaan nähty kouluissa, mitä lapsille on opetettu ja kaikenlaisia shirki siellä opetetaan ja lapsi käyttää sitä ja uskoo siihen ilman, että se tietää, että tämä asia on shirk. Joten näin sitä, että se on tarpeen, että meidän pitäisi olla tietoisia tosi paljon ja opiskella tosi paljon aqiidan liittyviä asioita. Ja meidän ei ikinä tulisi sanoa, että mä tiedän, mitä mä oon oppinut. Sen takia oppinut sanovat, että esimerkiksi tämä kirja Kitab at-Tawhid, sitä tulisi toistaa jatkuvasti, säännöllisesti koko aika. Koko aika sun pitäisi lukea yhä enemmän, koska kyse on siitä, että mikä on Allahin oikeus sinua kohtaan, niin se tarvitsee sitä 24 tuntia. Ja jatkuvasti shirk tulee sinulle ilman, että sä huomaat, kuten profeetta sallallahu alaihi wasallam on sanonut ja opettanut meille duaan. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lam. Tästä perimätiedossa ollaan puhuttuukin, että profeetta sallallahu alaihi wasallam sillä oli tapana pyytää Allahilta, että Allah antaa hänelle anteeksi siitä, että hän tekee shirkia niistä shirkistä, mitä hän ei tiedä. Koska me tiedetään, että shirk on tosi pieni. Ja profeetta sallallahu alaihi wasallam on kuvannut sitä, että se on tosi piileskelevä asia. Tämän vuoksi meidän ei tulisi kuluttaa meidän aikaa enemmän muihin tieteen kuin tauhidiin. Esimerkiksi sä kulutat monta vuotta siihen, että sä vaan opiskelet arabian kielioppia ja arabian sarfon, nahua, balagha. Koko sun ikä menee siihen. Mä oon itse kohtannut semmoisia ihmisiä, joka on opiskellut 15 vuotta arabian kielioppia. Eikä opiskellut muuta. Eikä sillä aqiidan liittyvissä asioissa se on hän nolla. Ja tää on suuri pettymys ja suuri häviö hänelle. Ja 15 vuotta opiskelet sitä muuta kuin aqiida. Vaikka aqiida on se, mitä sä tarvitset sitä jatkuvaa sekä tässä että tuon puolisessa. Ja muut tieteet, ne on vain apuvälineitä. Sulla riittää vain tietty taso siinä. Ei se tarkoita sitä, että sä kulutat sun koko aika fiqhin ja sä katsoo taakse tai katsoo lukee yhtään aqiidan liittyviä kirjoja. Tai sitten hadith tai sitten kielioppi ja muut tieteenalat. Sen takia aqiidan tulisi olla ensimmäinen. Siihen hänen tulisi pyrkiä, jotta se ei joutuisi shirkin ilman, että se huomaisi. Suomen päivänä sanot Allahille, mä en tiedä. Sä voit tietää, että sä et tiedä, miten sulla voi olla aika muihin tieteen, mutta sinulla on aika opiskelemaan aqiidaa ja tawhidia. Tämän vuoksi inshallah me ollaan aikaisemmin opiskeltu nawaqid al-islam wa usul al-thalatha wa qawaid al-arba'a. Nämä Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabin kirjat rahimahullah ja qawaid al-arba'an kanssa me otettiin jotain kashfu shubuhatin liittyviä asioita, jos te muistatte. Ja tällä tavalla oppineet ovat sanoneet, että aloitetaan pienestä aina. Usul al-thalatha, qawaid al-arba'a, kashfu shubuhat, sit vasta Kitab at-Tawhid, jotta sulla on tämän perusta. Mutta jos sä hyppät suoraan sen Kitab at-Tawhidin tai aqiida al-wasatiyya tai aqiida at-tahawiyya, sulla jää niin paljon epäselviä asioita. Sen takia me aloitettiin alhamdulillah pienestä ja nyt ollaan täällä Kitab at-Tawhidissa ja pyydän Allah subhanahu wa ta'ala siunatkoon tämän istunnon ja autakon meitä suorittamaan tämän loppuun ja lisätköön meidän tietoa. Ja yksi pieni lisäys tähän, kaikki mitä me opitaan,
meidän pitäisi kiittää Allahia subhanahu wa ta'ala. Se, että Allah subhanahu wa ta'ala on avannut meille portin ja siunannut meidän aikaa, me voidaan opiskella aqidaa liittyviä asioita, se on suuri siunaus. Kuten mä sanoin, että kuinka moni kuluttaa niiden aikaa ja muuhun näihin tietään kuin kitab at-tawhid. Ja sitten kun heiltä kysytään, niin ei tiedä mitä siinä. Se, että Allah subhanahu wa ta'ala on helpottanut sinulle, että sä pystyt avaamaan kitab at-tawhidin aqiidan liittyviä kirjoja, niin se on suuri siunaus sinulle. Koska se on se, mitä Allah tahtoo sinulta. Se on se, me tullaan sitten siihen, että sen hyvä, että kuinka hyödyllistä tämä aqida on ja tawhid on ihmisten elämässä. Se on sitten toinen kappale, inshallah. Ja kaikki, mitä sä opit, kiitä Allah ja subhanahu wa ta'ala. Älä sano, että mun oma kyky, mun oma voima, mun oma viisaus, mun oma järki. Älä ikinä käytä tommosia asioita, vaan sun pitää palatana kaikki Allahille subhanahu wa ta'ala. Kaikki on Allahilta. Me katsomme esimerkiksi tänään, kun moni lukee suuratul kahfi. Siinä, kun Allah subhanahu wa ta'ala kertoo meille Dhul-Qarnaynista, sillä kuinka niin kuin iso valta sillä on ja kyky ja voima ja armeija ja niin edespäin. Niin mitä silloin kun ne esti Ya'juj ja Ma'juj joukkoa, mitä Allah subhanahu wa ta'ala kertoi meille hänestä, että mitä hän sanoi? Muistatteko? Siinähän lopussa. Hada rahmatun min rabbi. Sanon, että minä itse tein sen moni. Ja mitä Sulaiman alaihissalam sanoi silloin, kun Balqisin arsh, se valtaistuin, tuottiin Jemenistä hänen luo? Mitä hän sanoi? Hada min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Ja hän on profeetta. Ja Allah antoi semmoista niinku siunausta ja semmoista voimaa, mikä ei antanut kenellekään. Silti se ei sanonut, että tämä on minun oma. Qarun sanoi. Mitä hän sanoi? Tiedätte Qarun, kuinka rikas hän oli. Hänelle sanottiin, että älä unohda Allahia. Kiitollinen Allahille. Kävi mitä kävi. Joten saavutat jotain, varsinkin tiedossa, koska mikään ei ole tärkeämpää kuin tieto. Saavutat jotain, niin kiitä aina Allahia subhanahu wa ta'ala siitä. Ole aina kiitollinen Allahia. Alhamdulillah, tänään mä opinto. Alhamdulillah, tänään mä saavutin tämän asian. Alhamdulillah, tänään tiesin, mikä on Allahin oikeus. Alhamdulillah, tänään mä pystyn opetella ton asian ulkoa. Älä sano mua viisas, koska kaikki on Allahin käsissä. En halua pitkittää tätä. Inshallah mennään tähän kirjaan. Ja Kitab at-Tawhid, tiedätte, kuka on se kirjoittaja? Shaykh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Ja kuten tiedätte, hänen kirjat tosi lyhyitä. Tekstit ja kaikki on siitä Koranista ja sunnasta. Harvoin hän liittää omia asioita siihen. Tosi harvoin. Sen takia ihmetellään, että miksi ihmiset vastustavat sitä. Ja sanovat, että hän on tuonut uutta uskontoa. Vaikka kun sä katsot sen kirjat, mikä niistä ei sen omi sano. Niissä on vaan se, että qaala Allah wa qaala Rasul tai sitten qaala as-sahaba. Ei mitään semmoisia omia juttuja. Ja me tullaan siihen inshallah. Esimerkiksi tähän kirjaan, niin opinnot ovat sanoneet, että tässä kirjassa hän on jakanut tämän kirjan. Tässä kirjassa on 67 kappaletta. 67 kappaletta ja näistä 80 sisältää 84 jakeita. Ja 120 hadith, joista 15 tai 16 tai vähemmän, niistä on heikkoja perimätietoa. Ja sitten 40 oppineiden puheita, joista 6 on kerrottu, että 6 on heikkoja. Ja myös
hyödyt, mitä Sheikh Rahimahullah on poiminut sieltä jakeista ja perimätiedosta, 591 hyötyä tässä kirjassa. Sitten muut vastustavat ja sanovat, että tämä on, hän on tuonut uutta uskontoa. Ja sanotaan, että se, joka seuraa, niin hän on wahhabi. Ja kaikki palaa siihen, että ne ei oikeasti ole lukenut sitä kirjaa, vaan ne toista sitä, mitä niiden viholliset sanovat. Moni on tehnyt niin kuin touban siitä, että se on niin kuin ollut epäoikeudenmukainen sheikhia kohtaan. Myöhemmin he ovat huomanneet, mitä ne on tehnyt. Ne on haukkunut, ne on niin kuin kutsunut häntä niin kuin innovaatioksi ja se, että se on tuonut uutta uskontoa. Myöhemmin, kun ne on katsonut sen kirjan, lukenut sen kirjansa, huomasi, että ei se ollutkaan sitä, mitä meillä on kerrottu. Näin se menee. Eli jos mä en tykkää susta, tietenkin mä levitän susta huono eikä hyvä. Ja nyttenkin voi olla, että joku tulee sanoa sulle, se poiminut ne heikot perimätiedot, mitä mä mainittiin, että 16-15 perimätietoa, ne voi sanoa sulle, että kato, tämä kirja, mitä sä pidät niin tärkeänä, kato, nämä kaikki on heikkoja nämä hadith, mitä sä oot sanonut. Sitten se unohtaa muut 105 perimätietoa, kaikki on autenttisia. Ja nämä perimät, jotka ovat heikkoja, niin oppineet ovat sanoneet, että niillä on muita perimätietoja, jotka vahvistaa sitä. Ja tällä tavalla, sen takia mä kerroin tämän asian, että tässä on näin paljon hadith, 6 niistä ja 5 niistä on heikko, jotta ei tule kuulemaan niistä, jotka sanovat, että tässä kirjassa on kaikki nämä perimätiedot ovat heikkoja. Mä luettelen sinulle 1, 2, 3, 4, 15, kaikki on heikko, siis se unohtaa. Ja sä sanot, että mä en voi kertoa kaikki, mutta se riittää, että te tiedätte tämän. Tällä tavalla ne saa sinut niin kuin ymmärtämään, että ei olekaan niin tärkeää kirja. Ja tietenkin me tiedetään, että täydellisyys kuuluu vain Allahille subhanahu wa ta'ala. Okay? Ja Sheikh aloittaa tämän kirjan sanomalla Bismillahirrahmanirrahim wa qawlullahi ta'ala. Eli heti huomaat, tässä ei ole kirjassa mitään johdantoa. Ei mitään johdantoa, että minä kirjoitan tämän kirjan ja mun tarkoitus on tämä, inshallah. Ei mitään. Bismillahirrahmanirrahim suora siihen aiheeseen. Ei edes johdannossakaan sille, niin kuin hän ei laittanut omia sanoja. Vaikka se on niin oppineilla on tapana kirjoittaa niiden kirjoittaman kirjansa niin johdanto. Mutta Sheikh ei kirjoittanut sitä. Koska tärkeää on se, mitä kirjassa on, eikä mitä minä sanon. Ja hän on aloittanut kirjansa basmalalla, eli Bismillahirrahmanirrahim. Ja tästä ollaan niin kuin aikaisemmin niin kuin mainittu ja sanottu, että Allah subhanahu wa ta'ala aloitti kirjansa basmalalla. Ja profeetta sallallahu alaihi wasallam, hänen lähettämät kirjat oli aloitettu Bismillahirrahmanirrahim. Ja sitten oppineet ja sahabat, kaikki he aloittivat heidän kirjansa basmalalla. Ja vaikka siinä on hadith, mutta se hadith on niinku, kaikki ne hadithit, mitä on tullut siitä, että kaikki työt, mikä ei aloitetaan Bismillahilla, niin se on mahdollista. Siinä on niinku baraka. Niin nämä kaikki perimät ovat heikkoja. Mutta tämä ei tarkoita sitä, että sä et aloita sun kirjansa basmalalla. Et sano jollekin, miksi sä aloitit tuon kirja basmalalla? No, koska profeetta sallallahu alaihi wasallam aloitti. Tai sitten hän on sanonut näin perimätiedossa. Sano sulle, että perimätieto on heikko, joten ei saa aloittaa basmalalla. Tätä sanotaan, että henkilö osaa sunna, osaa perimätietoa, mutta ei osaa toteuttaa sitä. Joskus meillä on ongelma siinä, että monet, jotka osaavat perimätietoa ulkoa, ne eivät osaa toteuttaa sitä, niin kuin käytännössä ne osaa toteuttaa sitä. Eli se ei tarkoita, että jos hadith on heikko, sitä ei käytetä sitä. Vaan me katsomme myös profeetan sallallahu alaihi wasallam teko ja sahabit. Ja sen mukaan mennään. Samalla tavalla jotkut oppinat pitävät sen hadith heikkona, missä profeetta sallallahu alaihi wasallam on sanonut, että se, joka rukoilee fajrin jama'assa ja jää fajrin jälkeen istumaan, kunnes aurinko nousee ja sen jälkeen rukoilee 2 rakaat, niin hänelle kirjoitetaan
täydellinen palkio, hajjin ja umran palkio. Jotkut oppineet sanoo, että tämä hadith on heikko. Ja jotkut tietenkin pitävät se on autenttista hadith. Ne, jotka sanovat, että se on heikko, ne tulee sanoa sulle, miksi sä istut? Koska profeetta sallallahu alaihi wasallam sanoi, ei se hadith on heikko, älä istu. Sitten se unohtaa, että profeetta sallallahu itse on istunut, kunnes aurinko nousi. Se ei tarkoita, että sä et seuraa profeetta sallallahu alaihi wasallam. Eli profeetta sallallahu alaihi wasallam, se hadith on heikko, niin sitten ei toteuteta sitä. Ja tämä on sitä, mitä mä sanoin, että ihmiset, jotkut osaa perimätietoa ulkoa, mutta ne eivät osaa toteuttaa sitä. Se on se ongelma. Ja sitten Sheikh, kirjan nimi on Kitab at-Tawhid, eli Tawhidin kirja. Ja Kitab on verbin kataba perusmuoto. Se on sen masdar kataba. Eli se sana tulee kataba. Ja arabian kielessä se tarkoittaa yhdistämistä ja kokoamista. Eli kaikki perusmuodot, verbit, jotka tulevat kataban muotona, niin se tarkoittaa kokoamista ja yhdistämistä. Kuten meillä on, varmasti olette kuulleet, Kataibu Sham, Kataibu al-Aqsa. Ja nämä tarkoittavat sotajoukkoja, yhteen koottu ryhmä. Kataib, ja tulee sanasta kataba. Ja myös tässä yhteydessä al-kitab tarkoittaa kirjoitettu teos, joka kokoaa yhteen tauhidin aiheet. Kitabut tauhid, eli kirjoitettu tai koottu teos, joka kokoaa yhteen tauhidin aiheet. Ja tauhid tulee sanasta wahada yuwahhidu tauhidan. Ja sekin on, sen perusmuoto on wahada. Tarkoittaa tehdä asiasta, se on yhden tekemistä. Ja sen merkitys, eli tehdä jostakin yksi ja ainut. Sen takia yhdessä autenttisessa perimätiedossa Sa'd bin Waqqas radiyallahu anhu sanoi, että profeetta sallallahu alaihi wasallam meni minun ohitse, hän oli rukouksessa, niin tashahhudin aikana tai duan aikana hän nosti molemmat sormet, millä me sanotaan, ashhadu an la ilaha illallah, me nostetaan tämä meidän sormi. Mä tein molemmilla. Niin profeetta sallallahu alaihi wasallam sanoi, ahid. Eli tee yhdellä sormella. Eli yksilö sitä. Eli käytä vain yhtä sormea. Ja tämä on sitten arabian kielessä. Mutta sitten jos me katsomme, mitä se tarkoittaa shar'issa, niin oppineet sanovat, että tauhid tarkoittaa huwa ifradullahi bima yakhtassu bihi min ar-rububiyyati wal-uluhiyyati wal-asma'i was-sifat. Eli Allahin ykseys, monoteismi, mikä kuuluu yksin hänelle. Eli hän on yksin hänen rububiyyassa, uluhiyyassa ja hänen asma was-sifatissa. Mitä tarkoittaa, että Allah on yksin hänen rububiyyassa? Ensinnäkin, mikä on rububiyya? Hänen teoissaan. Pidät Allahia yksin hänen teoissaan, että hän on ainoa luoja ja hallitsija ja ylläpitäjä. Khaliq wa al-mulk wa al-mudabbir. Wal khaliqul malik wal mudabbirul umur. Eli uskomme siihen, että Allah on yksi hänen teoissaan, että hän on luonut koko maailman ja ihmiset ja eläimet, kaikki mitä universumissa on, yksin eikä ketään ole auttanut häntä siinä. Ei enkelit eikä profeetat. Tämä on sitten ar-rububiyya wal uluhiyya. Mikä on uluhiyya? Palvonnassa, eli sinun teoissa. Sinun teoissa palvot Allahia yksin sinun teoissa. Ja oppineet sanovat, että kun me uskomme tai me pidämme Allahia subhanahu wa ta'ala yksin hänen luomisessaan, niin tämä vaatii sitä, että me pidämme ja palvomme häntä myös yksin.
Ja hän on sen palvomisen arvoista. Ja sitten pidetään Allahin yksin hänen fil asma'i was sifat, hänen nimessään ja hänen ominaisuuksia. Mitä tämä tarkoittaa? Annetaan sen nimen kenellekään muulle. Nimetään meidän lapselle. Kuka tietää, että mitä tarkoittaa, että pidetään Allahia yksin hänen nimessä ominaisuuksissa? Ei vaiheta, ei kielletä, ei verrata, ei muuteta. Niin siis lyhyesti me uskotaan kaikki niihin nimiin ja ominaisuuksiin, jotka ovat mainittu Koranissa ja Sunnassa. Ja Allah subhanahu wa ta'ala on nimettänyt itsensä. Allah on sanonut, että Allah on Rahman Rahim. Me uskomme siihen. Ja mitä profeetta sallallahu alaihi wasallam on sanonut, me uskomme siihen. Ilman mitään muuttamista ja kieltämistä ja verrataan. Ja sen on sen 4. Ta'til, والتمثيل 4 والإنكار 4 تعطيل والتبديل ويعني تبديل التعطيل والإنكار. Eli ilman että me muutetaan merkitystä, kielletään tai verrataan muihin luotoihin. Nyt me sanottiin, että tässä on pidetään Allahin näissä 3 rububiyyah, uluhiyya wal asma' was sifat. Mikä on todiste tälle, että me jaettiin nyt tauhidin 3 osaan? Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Osataan asma' was sifat ja sen rububiyyah. Tietenkin on varmaan olette kuulleet, että tämä on bid'a, mitä te sanotte. Jaetaan tauhidin 3 osaan. Eikö niin? Tämä on olemassa. Olen itse kohtanut ihmisiä, jotka sanoo, että on bid'a. Missä sä oot revinyt nämä tauhidin kategoriat, 3 kategoriaa? Sanotaan uusia innovaatio, mutta tietenkin oppineet, kun ne jakavat tämän 3 osan, se on vain ymmärrystä varten. Tietenkin me uskomme siihen, että ei sahabi-aikana ollut mitään, että tauhid 3 osa. Mutta mikä on nyt todiste sille, että tauhid on jaettu 3 osaan? Todiste Koranissa. Mutta missä se jakee? Okei, tämä on asma'ul husna, asma'ul sifat ja sitten وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ. Meillä on yksi ääjä Koranissa, se on 3 yhteen. Se on se uluhiyya. Allah sanoo suurat Maryamissa, Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'buduhu wastabir li'ibadati hal ta'lamu lahu samiyya. Tässä oli 3 aqidan tai tauhidin kategoriat. Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Että Allah on sekä taivaan että maan ja se mitä se sisältää, niin ne luoja. Ja tietenkin tämä on rububiyya. Uskomme, että Allah on ainoa luoja. Sitten fa'buduhu wastabir li'ibadatihi. Tämä on, eli palvo Allahia, wastabir li'ibadatihi ja ole kärsivällinen siinä, pysy vahvana siinä. Tämä on uluhiyya. Hal ta'lamu lahu samiyya. Sitten al-asma' was-sifat. Ja hal ta'lamu lahu samiyya, että Allah sanoo, että onko sinulla tietoa, että Allahilla olisi vertainen, samanlainen tai häntä vastaava luoduista. Että tämä kysymys tarkoittaa kieltävää vastausta ja järjellä on ymmärrettävissä. Eli toisin sanoen, et tiedä, että Allahilla subhanahu wa ta'ala olisi vertaista eikä hänen kaltaista. Eli Allah ei kysy meiltä, että tiedämmekö me, joka on samanlainen kuin Allah. Ei vaan se, että et tule löytämään sellaista. Tämä sanotaan, وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٍ. Allahilla ei ole vertaista. Mikään ei ole sama kuin Allah. لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٍ. Mikään ei ole sama kuin Allah. Mikään ei ole sama kuin Allahin vertainen. Tämä siis aqidan tai tauhidin 3 kategoriaa. Me pidetään Allahia yksin niissä kaikissa. Nyt tulee kysymys, mitä ero on aqidan ja tauhidin välillä. Aqida ja tauhid eroa toisistaan. Eikö aqidan kuulu myös usko Allahin ykseyteen? Tauhidin kuulu myös se. Aqida on laajempi. Barakallahu fiikum. Ja tauhid
käsittelee nämä kolme asiaa, mitä me sanotaan. Tämän vuoksi me sanotaan aqidatu ahlus sunnati wal jamaa. Me ei sanota tauhidu ahlus sunna wal jamaa. Aqida on laajempi. Siihen sisältyy Allahin yksilön lisäksi uskoa siihen, usko noihin islamin uskonpilarit ja kaikki noihin näkymättömiin asioihin, mitä on mainittu Koranista ilman mitään epäilystä. Eli se on tosi laaja. Tämän jälkeen Shaykh rahimahullah, tämä on siis se kitabu tauhid ja alladhi huwa haqqullahi ala al-abid. Tämä kirja, mitä me käydään läpi, on se tauhidin kirja, joka on Allahin oikeus hänen palvelijoidensa kohtaan. Tämä on se kirjan nimi. Ja tämä Sheikh sanoi, että kitabu tauhid alladhi huwa haqqullahi ala al-abid, joka on Allahin oikeus, niin tämä on sitten osa siitä hadiksestä, mitä profeetta sallallahu alaihi wasallam sanoi Mu'adh ibn Jabalille, että mikä on Allahin oikeus. Me tullaan sitten siihen, inshallah. Sitten tämä Sheikh sanoi, että wa qawlullahi ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Eli kitabu tauhid wa qawlullahi ta'ala. Ja Allah sanoi tässä jakeessa, että en ole luonut jinnit ja ihmisiä, paitsi että he palvoisivat vain minua, illa liya'budun. Ja jinn-sana viittaa kaikki, arabin kielessä kaikki jim ja nun, sanat viittavat asioihin, jotka ovat piiloutumisen. Eli kaikki arabien kielen sanat, jossa on jim ja nun, viittaa siitä, että se asia on piilotettu. Se viittaa piiloutumiseen, kuten meillä on jinn. Näemmekö sitä? Janna. Ollaanko me nähnyt paratiisi? Tiedetään, että se on olemassa, mutta minkälainen se on? Allahu a'lam. Meillä on sitten janin, mikä on lapsi, joka on kohdus. Minkälainen sillä elämän? Allahu a'lam. Ja illa liya'budun, että he palvoisivat vain minua. Eli Allah subhanahu wa ta'ala on luonut kaikki ihmiset ja jinnit sitä varten, että he kaikki palvovat Allahia subhanahu wa ta'ala. Eli tässä on Allahin tahto. Mutta että Allahin tahto on se, että kaikki palvovat Allahia subhanahu wa ta'ala yksin häntä. Mutta onko tämä Allahin tahto toteutunut vai ei? Palvovatko kaikki ihmiset, kaikki jinnit Allahia? Ei. Vai oletteko eri mieltä? Sama mieltä. Mikä on tämä tahdo? Millä nimellä oppineet kutsuvat tätä Allahin tahtoa? Me ollaan aikaisemmin käyty. Eli Allahin tahto jakaantuu kahteen osaan. Irada al-kauniyya wa irada al-shar'iyya. Eli on semmoisia asioita, Allah tahtoo ja se tulee tapahtumaan sen. Haluatko tai ei. Sen on pakko tapahtua, koska Allah tahtoo sitä. Ja on toinen, Allah tahtoo, mutta se ei tapahdu. Allah sanoi Koranissa, että وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَجَعَلَ النَّاسُ أُمَّةً وَاحِدَةً. Eli jos Allah olisi tahtonut, se olisi tehnyt kaikki ihmiset yhdeksi ummaksi. Eli kaikki olisivat muslimit. Allah olisi tahtonut. Joten esimerkiksi sanotaan, että nyt tämä kaikki sota, mitä tapahtuu, se Allahin tahto. Tapahtuuko tämä ilman Allahin tahtoa? Onko kaikki samaa mieltä? Varmaan ymmärtänyt kysymystä. Sanotaan tämä sota, mitä nyt on Palestiinassa. Lapsia kuolee, vanhuksia, naisia. Tapahtuuko tämä Allahin tahdolla vai ei? Kuka sanoi ei? Kuka sanoi joo? Mikään ei ole Allahin tahdon ulkopuolella. Kaikki on Allahin tahdon sisällä. Jos Allah ei tahdo, se ei tapahtu. Tuossa meni toisen kysymyksen. Me sanoit, että irada al-kauniyya wal irada al-shar'iyya. Lyhyesti on se, että irada al-kauniyya on se, että Allah tahtoo, mutta se ei välttämättä tapahdu. Siis tapahtuu.
Sen on pakko tapahtua. Sitten irade shar'iyya on sitten, niin kuin uskon sanotaan, jos me sanotaan, että käännetään se uskonnollinen niin kuin tahto, ei välttämättä tapahdu. Eli Allah tahtoo, että kaikki palvovat häntä. Tämä mitä Allah haluaa. Mutta se ei todeudu. Kaikki ei palvo Allahia. Ymmärsittekö nyt? Okei, sitten tulee kysymys, että miksi Allah tahtoo paha? Palestiinassa kuolee lapsia. Mä sanoin, Allahin tahdon. Allah, ne iradil kauniyya, eli jos me sanotaan universumin niin tahdotaan se, että okei, se tapahtuu Allahin tahdon mukaan, mutta ei välttämättä Allah rakasta sitä. Miksi se tapahtuu? Niin siinä on Allahin viisaus sen takana. Mutta irade shar'iyya, uskonnollinen niin tahto, Allah rakastaa sitä. Allah rakastaa, että kaikki uskovat häneen. Mutta se toinen, se tapahtuu, mutta ei välttämättä Allah rakasta sitä. Ei halua, että se tapahtuu. Mutta miksi se sitten tapahtuu, niin siinä on oma viisaus sen takana. Kuten esimerkiksi uskovien niin kuin asema korottuu, syntien poistaminen ja niin edespäin. Ja tuossa jakeessa, että وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, Allah subhanahu wa ta'ala on kertonut muissa jakeissa, että millä tavalla me palvomme häntä. Allah on luonut meitä, jotta me palvomme Allahia. Mutta miten me palvomme Allahia? Ja mitä tähän palvontaan sisältyy? Ja mitä asioita on meidän edessä, kun me suoritamme nämä palvonnat? Niin Suratul Mulkissa Allah subhanahu wa ta'ala on sanonut, että الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Tässä jakeessa Allah sanoo, että Allah on luonut kuoleman ja elämän. Minkä vuoksi? Jotta hän näkisi ja tietäisi, kuka teistä tekee parhaan teon. Ja Suratul Dhariyatissa وَمَا خَلَقْتُ الْإِنسَ وَالْجِنَّ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ sanotaan, että Allah loi ihmiset palvonnan varten. Ja tässä jakeessa Allah loi ihmiset ja kuolema ja elämä. Kuka tekee hyvän teon? Kuka tekee hyvän teon niissä palvonnassa? Tiedän, että palvontaa ei mene sillä tavalla, että kuinka monta rakaat sä teet, vaan kuinka hyvin sä teet. Katson se laatu. Sen mukaan se määrittelee sun pelastus tuomiopäivänä. Eikä se, että montako tuntia sä oot sujudissa, montako tuntia sä luet Korani. Ei se määrittele, vaan se, että kuinka hyvin sä suoritat sen palvonnan. Kuten oppineet sanovat, että kuka teistä tekee parhaan teon tarkoittaa, kuka teistä on enemmän vilpitön, on ikhlas, ja sitten palvonta on sen sunnan mukaisesti. Me tiedetään, että palvonta ei hyväksytä paitsi kahdella ehdolla. Ensimmäinen on al-ikhlas, eli sinun pitää olla vilpittömästi Allahille, ja toinen, sen tulisi olla sillä tavalla, kuten profeetta sallallahu alaihi wasallam suoritti. Ja myös toisessa jakeessa Allah subhanahu wa ta'ala on sanonut, että هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. Eli Allah subhanahu wa ta'ala on se, joka loi taivaan ja maan 6 päivässä. Sen jälkeen ثم استوى على العرش. Ja hänen arsh eli valtaistumensa oli veden yllä. Me käännetään hyvin. Sen jälkeen Allah kertoo meille sen viisauden tässä luomisessa. Sanoin, että liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, jotta hän koettelisi teitä, kuka tekee parhaan teon. Ja se, että kuka tekee parhaan teon, niin me sanot, että sen mukaan sun palkio ja taso ja sun menestys ja selvittyminen tuomiopäivänä on. Eli mitä enemmän sä oot vilpitön siinä palvonnassa, sen mukaan sun iman on korkea. Tämä sano siinä Arba'in Nawawi-kirjassaan joka perimätietoa
missä Jibril alaihissalam kysyi profeetalta al-islam wal iman wal ihsan. Ja ihsan on se kaikkien korkein taso. Palvot Allahia sillä tavalla, kun sä näet Allahia. Ja jos sä et näe Allahia, Allah näkee sinut, tämä on se korkein taso. Korkein uskovainen on se, joka on muhsin. Ja muhsin on semmoinen henkilö, joka palvoo Allahia, kuten hän näkee. Eli se on niin vilpitön siinä hänen teoissaan. Tämä on se, mitä Allah subhanahu tahtoo meiltä, että me palvomme häntä vilpittömästi. Onko mitään kysyttävää tähän? Siirrytään sitten toinen ääjä. Ja tossa kun Sheikh sanoi, että taisi meille tulee tämä. وقول الله تعالى ولقد بعثنا وقوله ولقد بعثنا في كل أمة أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت الآية. Ja hänen lausuntonsa ولقد بعثنا ja totisesti. Eli me olemme lähettäneet jokaisen kansan sanan saattaen. Minkä vuoksi? أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Eli nämä profeetat ovat välittäneet viestiin heidän kansalle sanoen, että palvokaa vain Allahia ja välttäkää muita palvottuja. Eli kaikki taaguutit, ne vältykää niistä. Ja tossa kun Allah sanoo walaqad, niin waaw siinä on waawul qasam. Eli siinä Allah vannoo ja sitten lam on vahvisti litäkiid. وقد on myös litäkiid. Eli tuossa Allah vahvistaa ja vannoo itsensä kautta, että se on lähettänyt jokaisen kansan profeetan, jotta he kertoisivat heille kansalle, että palvokaa vain Allahia subhanahu wa ta'ala. Eli tämä jake kertoo meille, että kaikkien profeettojen tehtävä on ollut mikä? Kertoo heidän kansalleen Allahista. Eli Allahin tunteminen ja Allahin palvontaa on ollut kaikkien profeettojen viesti. Ja tietenkin, kun profeetta sallallahu alaihi wasallam on sanonut, al-ulama warathatul anbiya, eli oppineet ovat profeettojen perinne. Eli me ei peritään profeetalta sallallahu alaihi wasallam mitä omaisuutta, vaan mitä oppineet peri profeetalta tieto. Jokainen, joka seuraa profeetta sallallahu alaihi wasallam ja tekee da'wan, niin hänen tulisi aloittaa sillä, mitä profeetat tekivät. Eli sitä ei sanota profeetan seuraamista, jos se kertoo sun kansalle jotain muuta kuin tauhidi. Niin se on sitten eri tieto. Se on eri ohjelma. Sitä ei sanota, että sä seuraat profeetta sallallahu alaihi wasallam, jos sä vaan keskityt siihen, että sä opetat ihmisille, että Allah on se luoja. Allah on luonut taivaan ja maan ja kuun. Ei profeetta tullut sitä varten. Vaan se oikea seuraaminen on se, että sä kutsut siihen tauhid al-uluhiyyan. Sitä vuoksi Allah lähetti kaikki profeetat. Quraishilaiset ja muut tiesivät, että Allah on luoja. Allah on luonut taivaan ja maan ja niin edespäin. Eikä heidän ja profeetan välinen sota ollut siitä asiasta. Ja erimielisyys oli siitä, että kuka on luonut taivaan. Vain kaikki erimielisyydet olivat siitä, että ne eivät ollut valmis palvomaan Allahia yksin. Se oli se ongelma. Sen takia jokainen, joka seuraa, jokainen hänen da'wassaan pitäisi kiinnittyä siihen asiaan. Ja tuossa kun Allah sanoi, että wajtanibu taagut, niin pysykää kaukana taaguutista. Ja mikä on taagut? Muistatteko sulle thalathas? Muut palvonnan kohteet. Kuka muistaa Ibn Qayyimin? Kul ma tajawaz al-hadd. Eli taagut on se epäjumala, kaikki epäjumalat. Merkitys on se, että mitä palvelija ylittää rajoja palvonnassa. Jokainen, joka ylittää raja palvonnassa, niin häntä sanotaan taaguutiksi. Joko tai sitten seuraamisessa tai sitten palvot muuta kuin Allah. Ja sä oot nyt rikkonut rajat, sä oot mennyt rajan yli. Sä seurat muuta kuin Allah. Sä tottelet muut kuin Allah subhanahu wa ta'ala.
Nämä kaikki sitä sanotaan taaguutiksi. Sillä ehdolla sekä tässä seuraat, hän on tyytyväinen siihen. Sanotaan esimerkiksi, Nasara, he palvovat Iisa alaihissalam. Eli nyt ne ovat ylittänyt raja missä seuraamisessa. Seuraavat Iisa alaihissalam. Mutta onko Iisa alaihissalam taagut? Ei. Miksi? Hän ei hyväksy sitä ja hän ei ole tyytyväinen mitä he tekevät. Ja ne 5 patsaat, jotka olivat Nuuhin aikana, ne hurskat miehet, kuten ne sanovat, että Nuuhin kanssa ne sanovat heidän kansalle وَلَا تَذَرُوا وَدَّوْا وَلَا سُوَاعُوا وَلَا يَغُوثَ وَيَعُوقَ وَنَسْرَ. Nämä oli niiden nimet. Hurskaita ihmisiä. Myöhemmin heistä tehtiin patsaita ja heitä palvottiin. Tuomiopäivänä nämä hurskaat eivät joutu helvettiin sen takia, että ihmiset palvovat häntä, vaan koska he eivät ole tyytyväisiä siihen. Ja sitten tottelemisessa niin me emme saa ylittää rajoja. Miten me ylitetään rajoja, kuten Adi ibn Hatim radiyallahu an, kun profeetta sallallahu alaihi wasallam luki hänelle sen jakeen ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah wal masiha no Maryam. Tässä jakeessa Allah sanoi, että he ovat tehneet heidän ne papit ja imamit, ne on tehnyt heistä niiden Jumala. Adi ibn Hatim sanoi, että me ei palvottu heitä, oi profeetta sallallahu alaihi wasallam. Eli hän ymmärsi sille, että me palvottiin niitä pappeja ja niiden suuria miehiä. Sitten profeetta sallallahu alaihi wasallam sanoi hänelle, ettekö te tehnyt asioista haramista halali? He tekivät sen ja te kuuntelitte heitä ja sanoi joo. Ja oli asioita halal, niin he tekivät siitä haramiksi, niin te seurasitte heitä. Sanoi joo. Ja sanotaan on se palvonta. Eli kaikki, joka seuraa muita kuin Jumala, kuin Allah subhanahu wa ta'ala, tottelemisessa, että sä kuuntelet häntä kaikissa asioissa. Mitä hän sanoo, se on haram, se on haram. Sä et katso, mitä Allah sanoo. Jos hän sanoo, se on halal, se on halal. Nykypäivänä nämä tapahtuu johtajien kanssa. Ja ne, jotka ovat kiinni johtajissa. Kaikki, mitä johtajat sanoo, ahlan wa sahlan. Eli vaikka ne tekisivät niin haramis halaliksi tai halal haramiksi, ne seuraa. Sanotaan tulee laki, sallitaan zina, okei sallitaan. Sallitaan alkoholi, okei sallitaan. Tämä on palvonta. Tämä on se just se, mitä profeetta sallallahu alaihi wasallam sanoi sille sahabille, Adi ibn Hatim. Ja myös profeetta sallallahu alaihi wasallam on sanonut, että ta'isa abdu dinar wa ta'isa abdu dirham. Eli tuhokoon omaisuuden, tai rahan palvoja. Dinar wa dirham on kulta ja hopea. Niin tuhokoon he, jotka palvovat sitä. Ja kukaan meistä nyt sanoo, että kukaan meistä niin laittaa, niin sanotaan euroon rahaa niin ja tekee sujud sille. Ei kukaan. Ei kukaan meistä ymmärrä sillä tavalla, että mä palvon sitä. No mitä palvonta tarkoittaa sitä tässä ja perimätiedossa? Tarkoittaa sitä, että sun koko elämä perustuu siihen. Jos on rahaa, alhamdulillah, sodilla. Jos ei ole rahaa, että koko maailma kaatuu sun päälle. Sä jätät kaikki. Eli kaikki sun onnellisuus ja nautin on siinä rahassakin. Jos ei ole rahaa, sä kuolet. Sitten sä uskot siihen, että jos mulla on rahaa, mä kuolen. Mitä mä teen, jos mulla on rahaa? Ja jokainen saa osan tästä shirkistä. Joten mitä enemmän sä oot kiinni maallisessa asioissa ja uskot, että ilman sitä sä et pärjää, niin se on palvonta. Hyväksytään. Ei sen tarvi olla heti, että sä 100% palvot sitä. Voi olla, että vähitellen sä palvot sitä elantoa, sitä rahaa. Joten tämä on tosi vaarallista. Voi olla, että meissäkin on, mutta me vaan huomaa sitä. Kuinka moni meistä ajattelee, että jos se ei ole toi työ, niin mä kuolen nälkään. Jos mä menetän tuon työpaikan, niin mä kuolen. Se on shirkki. Oliko sitten pieni tai iso shirkki? Se on aikomus. Sanot kaverilta, jätkä toi haram, wallah ilman sitä mä en voi elää. Ei sä usko siihen, että toi elättää sinua. No missä se on se ennen Allah raza? Missä se on? Että Allah on se, joka antaa elantoa.
Tiedätkö mitä? Veli, nyt on eri aika. Mitä eri aika? Shirk on shirk. Kuinka moni sen on pakko valehdella, että tekee kaikenlaista haram-työtä pelkään sitä, että se ei pysty elämään sitä. Tämä on se, mitä professori Lausim sanoi. Tämä on se, miksi me opiskellaan tawhid. Miksi meidän pitäisi varoa shirki. Se tulee ilman, että sä huomaat. Allah mahtakoon meitään. Ja oppineet sanovat, että tawhid, siinä on se wow ja tää siinä lopussa. Ylimääräinen. Tiedä. Koska alkuperäinen sana on sitten taga. Ylittää raja. Kun siihen liitetään wow ja nuun, niin tää on al-mubalagha. Se on niinku korostaa enemmän ja siinä enemmän niinku liika. Sanotaan mubalagha. Kuten meillä on Allah sanoi, että al-jabarut. Sitten meillä on se al-malakut. Kaikki wow ja tää viittaa siihen tosi paljon. Eli taagut henkilö on semmoinen, joka on pahasti ylittänyt raja. Ei se ei ole mikään pieni juttu. Eli se on niinku liioittelua ja sitten niinku, korostaa sen, että se on mennyt liian pitkälle sitä sen takia sanotaan taagut. Ja me sanot, että kaikki profeetat ovat sitä varten kutsuu siihen rububiyan ja heidän kaikkien profeettojen perusperiaatteet ovat samat. Kuten profeetta sallallahu alaihi wasallam on sanonut, että me profeetat olemme veljeä samasta isästä, mutta eri äiti. Ontomme on yksi. Eli se haara on eri, mutta sama sanoma. Eli kaikki kutsuu siihen Allahin ykseyteen, mutta ne palvonnat ovat sitten erilaisia. Jotkut rukoilee eri tavalla, jotkut tekevät dua eri tavalla, säädökset ovat erilaisia ja niin edespäin. Tämän jälkeen Sheikh tuo jakeita, jotka niinku kaikki vahvistavat la ilaha illallah merkityksen. Palvokaa Allahia, älkää palvokaa ketään muuta. Tämä on niinku nämä seuraavat jakeet. Mutta otetaan ne ensi viikolla inshallah, mutta ennen sitä tuossa kun Sheikh sanoi, että wa qawluhu ta'ala wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ya'budu Allah wa ijtanibu at-taghut, sitten sen perässä on al-aya. Niin? Miten tuo luetaan? Sanotaanko al-ayati, al-ayatu au al-ayata? Jos me luetaan sitä vokaalia siinä lopussa. Onko se fatha, kasra vai dhamma? Kasra. Miksi kasra? Ne toistuu tosi paljon niissä. Eli Sheikh ottaa pienen pätkän siinä ja sitten se kirjoittaa siihen loppuun al-aya. Al-ayatu ei ole enää muuta jäljellä kuin fatha. Kasra ja dhamma otettu. Voiko se olla sukun? Ei voi olla. Jos sanotaan al-ayata. Miksi? Koska Sheikh ottaa ton jakeen ja sitten sanoo al-aya tarkoittaa, että jatkaa loppuun. Akmil al-ayata. Akmil, tekijä, verbi ja aya. Ayata on sitten se ulum bihi, objekti. Ymmärsittekö? Joo, eli se on al-ayata, koska se on maf'ulun bihi, wallahu a'lam, sallallahu nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi أجمعين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت. إن شاء الله هو من يتكتان ستين الأربعين النوويات كتان سيمه ما يأتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.